No niin, nyt on niinku sitä nyt joulupäivä vai mikä tää on, mutta kuitenkin nyt on niinku se aika vuodesta, milloin yleensä avataan vähän lahjoja paketeista. Tästä on säästetty itse asiassa viime Japanin reissulta. Lukeeko se tossa? Huonoko tai vammainen paska, ja saa tehdä sitä itsestä. Zoomasta, mutta se on kuitenkin made in Japan kamaa. Tää osa on niinku avaamaton sieltä asti. Yksi japanilainen henkilö antoi tän lahjaksi mulle. Ja sitten tää on niinku osa mä en oo avannut tätä vieläkään. Tää on niinku semmonen, tää kato kiinni vieläkin, että tossa tommonen niinku thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Se on semmonen niinku lahja. No mä avaan sen nyt niinku ekaa kertaa, eli nyt tää on niinku joululahja tavallaan samalla. Et jos mä nyt yhdellekään pysty tekemään tämän, mikä on todennäköisesti vähän niinku voi kertaa, en mä ehkä osaa. No, nyt se nähti. Ja sitten se on vissiin semmonen, että se vaan vetää tästä. Ja sitten mä en oo muuten ikinä avannut tätä, et en mä tiedä mitä täällä on. Nää on tämmösiä kumisia renkaita. Sitten tää on vähän semmonen niinku, no tossa mallissa se lukee, että millainen se on. Eli se on niinku vissiin, mä en oo ihan varma millainen auto tää se on siis periaatteessa. Mut ihan uusi tää siis lahja on, eli siinä on nyt semmosia osia. Tässä tulee vähän lapsuus mieleen, että sä oot joku koottava auton tai joku jes. Ja sitten siinä on niinku tämmöstä mekaanistakin kakkaa, et mä muistan, onks tää nyt siis sellainen auto, että onko tää semmonen, että tossa on vissiin liimaakin jopa joo, eli sit tommosia työkaluja. Tää on vissiin semmonen, että tää niinku joko tähän pistetään batterit, että se kulkee eteenpäin semmoista rataa pitkin. Tai sit se on semmonen, että se vetää taaksepäin ja sit se niinku tekee tol niinku rullasella, että se kulkee niinku, että se lataa sen semmosen niinku tietynlaisen. Siin lukee, että mikä tää on. V4 Wheel Drive Dash Embero. Siin lukee, että tollaista tarvii. Ja sit se on semmoset aika push. Ja niinku Lego tarkkaa mallinnusta, mitä pitää tehdä tässä. Mä mietin tässä, kyllä se snap. I got the power. Noniin. Mä mietin, että onko tässä mitään niinku semmosia tarroja, että niin saa niinku noin luukit tohon. On vissikin joo. On sen englanniksikin tekstit, eli näin voi liimailla. Kato sit siihen, että se on tietääkseni vaan semmonen, okei, siinä ei olekaan mitään muuta. Sitten noin kuuluu siihen kanssa. Et se on tämmönen, niinku, siellä oli semmonen ratakin, iso rata rakennettu jokin juna-asema perä tuolla Akihabaralla. Tyyli, että mä luulen, että nää on niitä samaa settiä sit niinku. Et tossa on vissiin jousetkin jopa. Luulisin, että on semmonen drink, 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 että se niinku vähän joustaa. Tää on aika pro-kamaa. Niinku, jos mä luen tässä, no clue required, okei. Okay. Se sanoi, että 2 batteria pitää olla kyllä joo. Se on sit vissiin semmonen, että se menee pelkästään eteenpäin. Tai mä en oo ihan varma, että onks tää niinku sit tyyliin joku semmonen, tää on niinku vähän All in Japan juttu, että mä en oo ihan varma, että mikä, mitä niinku tommonen siinä on joo, tommonen, niinku, minkä mä tiiän kyllä ton, mut mä en tajua, että onks siinä mitään muut mekanismia kuin se, että se vaan menee eteenpäin. Niin kuin, kyllä mä ainakin tiedän, että siellä radalla ajoi autot eteenpäin, joo, mutta katso semmoista niin kuin ohjainta, että sä pystyt vähän säätää. Yleensähän iso on se, että sä pystyt niin kuin kaasuttaa tai hiljentää, että sä et lennä jostain kurvista pihalle, että sä vähän niin kuin kikkailet, että vaikka sitä ei voi niin kuin käännellä, niin se silti voi niin kuin vähän taktikoida siinä radalla. Mutta nämä on vissiin semmoisia niin kuin tarkoitettu vähän semmoisia niin kuin, että nähdään semmosessa, se ei ole ihan semmoinen Suomi-juttu, mutta kuitenkin tämmöisen lahjan mä sain sitten japanilaiselta. Jes,